Moi. Olisiko sulla hetki aikaa? Onko häntä hyvä idea? Mulla olisi vaan vähän asiaa. Mä en haluaisi pahoittaa sun mieltä, mutta niin kuin mä sulle jo aiemmin sanonut. Mä tiedän. Ja mä en tullut tänne ruikuttaa sun perää. Et tietenkään. Sori. Hei. Mä idiootti, joka tekee hätäisiä johtopäätöksiä. Ehkä. Mut sekään ei kyllä ollut mun asia. Kiira saattaa olla vaarassa. Kiira asuu ihan tässä lähellä. Ja se ei ottanut mitään pidempää vapaata. Ei, normi vapaa päivä. Mut Christian sanoi, että se on menossa treffeille jonkun miehen kanssa. Miksei se uskonut meitä? No kertooks Christian mitään sit miehestä? Ei se tiennyt sen enempää. No mut sen on pakko olla Matti. Me nähtiin ne yhdessä. Ja Christian ei kerro mitään kiireellä meistä. Ainakin mä vannotin sitä monta kertaa. Ja kyllä mä uskon, että se pitää lupauksensa. Vaikka sä haluatkaan olla munkaan missään tekemisissä. Onko sulla huono päivä? Ei kai. Mä mietin yhtä naista, jolloin mä joudun antaa paket. Ai ihan jouduit. Voi sua parkaa. Taisin kuulostaa vähän ylimieliseltä. No ehkä vähän. Mut ihan tiedoks vaan. Mäkin sain äsken pakit. Ai, et sä lähekään balille? Totta kai mä lähen. Mulla oma tilanne menee oikein hyvin. Mut en pakkimiehenkaan, niin ei päästy alkua pidemmälle. Montaks miestä se on kierroksessa? Enää yksi. Mutta sitäkin parempi. Matti on aika herkku. Miten hyvin sä tunnet sen? Miten niin? Ajattelin vaan, että sä erosit just toimesta ja tollaisessa tilanteessa voi helposti hoksata huonoinkin miehiä. Luulet, että mulle kelpaa ihan kuka tahansa. Sinulla mä oisin varovainen.